Ajat sitten mä tein videon ilmalaivoista. Mä olin tuolloin hyvin kiinnostunut siitä, mihin ilmalaivat katosivat ihan yhtäkkiä, vaikka ne olivat vielä menneisyydessä varsin kovassa käytössä, jopa mannerten välisissä matkoissa. Josta mulle tuli mieleen eräs toinenkin menovempele, joka myöskään nykyisin ei ole enää käytössä. Ja kyseessä on tietenkin avaruussukkula. Kuten varmaan tiedättekin, nykyisin raketit kuljettavat avaruuteen avaruuskapseleita, jotka sitten telakoituvat kiinni esimerkiksi kansainväliseen avaruusasemaan. Avaruuskapseleiden lisäksi miehistöä kulki avaruuteen myös avaruussukkuloissa, ja mun mielestä noi vermeet on aina näyttäneet ainakin 100 kertaa siistemmiltä kuin tavan avaruuskapselit. Mieti, se lähtee avaruuteen raketin lailla, kiertää maapalloa kuin tyypillisestikin avaruusalukset, ja lopuksi se laskeutuu maahan ikään kuin lentokone. Ja mikä parasta, sitä voidaan myöskin uudelleen käyttää. Ja nykyisin avaruussukkuloita pidetään kenties koko ihmiskunnan kaikista monimutkaisimpana vempeleenä, mitä ollaan ikinä kehitetty. Mutta mitä niille tapahtui? Minkä takia ihan yhtäkkiä avaruussukkulat katosi? Ajatus avaruussukkulasta keksittiin jo 1930-luvulla, mutta yllättäen näitä vermeitä alettiin kehitellä kunnolla vasta 1972. Vähän samaan malliin kuin Leonardo da Vinci, joka oli jo 500 vuotta sitten suunnitellut paperille lentokoneita, vaikka varsinaisia koneita jouduttiin odottamaan vielä satoja vuosia. Leonardo Parka, mahtava turhauttava. Avaruussukkula muistuttaa ulkonäöllisesti tavan lentokonetta tai hävittäjää, ei siis juurikaan samalta kuin avaruuskapseli. Ensimmäinen valmistunut avaruussukkula oli NASAn kehittämä Enterprise. Enterprise ei kuitenkaan koskaan käynyt avaruudessa saakka. Se taisi käydä ainoastaan ilmakehän rajamailla lentoja, mutta tosissaan ei ikinä itse avaruudessa. Sen sijaan ensimmäinen avaruudessa käynyt sukkula oli Columbia, joka vuonna 1981 suoritti 2 tehtävää. Kuten jo mainittua, avaruussukkuloiden hieno piirre oli niiden uudelleen käytettävyys. Ja ne oli Yhdysvalloille erittäin tärkeitä. Uudelleen käytettäviä sekä monipuolisia, ja ne suorittivat yli 100 lentoa avaruuteen. Tehtäviä oli useita. Esimerkiksi kuuluisa Hubble-teleskooppi roudattiin avaruuteen sukkulan voimin. Olette varmasti nähneet joskus sen henkeä salpaavia kuvia avaruuden syövereistä, joka paljastaa lukemattomia galakseja. Ja sukkulat avustivat myös kansainvälisen avaruusaseman rakentamisessa. Jep, ei siis todellakaan mikään ihan turha värkki. NASAn lisäksi muilla avaruusjärjestöillä ei ollut avaruussukkuloita käytössä. Neuvostoliitolla oli tosin omat suunnitelmansa sukkuloiden suhteen, mutta yhden miehittämättömän tehtävän lisäksi sukkuloita ei heitäkään enää nähty. Ilmeisesti ton projektin rahoitus haluttiin vaan lopettaa. Ja myös muiden avaruusjärjestöjen sukkulasuunnittelut jätettiin kesken erinäisten ongelmien vuoksi. Kuten hinnan. Avaruussukkulat oli aivan järjettömän kallis projekti, joten ei ihme, että oli pieni kynnys alkaa valmistamaan niitä. Vaikka toki onnistuessaan ne onkin loistava sijoitus. Ja NASAn luotto sukkuloihin olikin valtava, ja tietenkin ne halusi puskea projektia eteenpäin. NASA rakensi yhteensä 5 avaruustehtävillä ollutta avaruussukkulaa, jotka kukin näyttää keskenään varsin samanlaisilta. Ja by the way, jos teitä kiinnostaa, netistä löytyy tarkemmat kuvaukset niistä jokaisesta tehtävästä, mitä on noi avaruussukkulat tehneet, joten jos haluatte mennä oikein kunnolla syvään päätyyn, niin käykää tutkimassa, se on tosi mielenkiintoista settiä. Mutta nyt se iso kysymys. Jos kerta avaruussukkulat olivat niin mahtavia keksintöjä, miksi niitä ei enää käytetä? Syypää on tietenkin ne pahuksen onnettomuudet. 2 vakavaa onnettomuutta, joista ensimmäinen tapahtui vuonna 1986, kun Challenger-sukkula tuhoutui laukaisussa 5-7 astronautin hengen. Miljoonat ihmiset seurasivat suorana lähetyksenä tuota järkyttävää näytelmää. Ihmiset olivat tietysti kauhuissaan, ja aika suorastaan pysähtyi heidän ympärillään. Ja tapauksen jälkeen suurin osa menetti kokonaan innon avaruusmatkailuun. Räjähdyksen syypää oli apumoottorien tiivisteiden pettäminen, mutta suureksi syypääksi nostettiin myös itsessään NASAn johto, joka oli useita kertoja saanut varoituksia insinööreiltä, että ne tiivisteet ei välttämättä kestä esimerkiksi liian kylmää ilmaa ja muitakin vikoja oli bongattu, mutta haluttiin pitää kiirettä. Näin ollen avaruusohjelma keskeytettiin melkein noin 3 vuoden ajaksi, ja sillä välin sukkuloita tutkittiin tarkkaan, jotta vastaavaa katastrofia ei enää koskaan tapahtuisi. Eli käytännössä miehistö, joka kuoli sen sukkulan mukana, oli jo tuomittu tuhoon siinä vaiheessa, kun ne meni ylipäätään avaruussukkulan sisälle, koska ongelmista tiedettiin, mutta ne ignorattiin. Sukkulalentojen jatkuessa vuonna 1988 kaikki vaikuttikin hyvältä seuraavat 15 vuotta, kunnes tapahtui jälleen kerran se, mitä kaikki pelkäsivät.
Tällä kertaa kohtalokkaan tuhoutumisen koki Kolumbia-sukkula vuonna 2003. Ei kuitenkaan laukaisussa, vaan maahan palaamisessa. Sukkula tuhoutui ilmakehään palaamisen aikana vieden mukanaan koko 7-henkisen miehistön. Tällä kertaa tuhon syyksi paljastui sukkulan siipeen syntynyt reikä. Kenties inhottavinta tuossa onnettomuudessa oli se, että ohjaamo oli irronnut siitä sukkulasta, lähtenyt hallitsemattomaan liikkeeseen, ilmanpaine oli nopeasti laskenut ja miehistö oli menettänyt oman tajuntansa, ja sen jälkeen käytännössä räsynukkeina miehistö oli lennellyt ympäriinsä ja saanut vakavia vammoja, ja siinä vaiheessa viimeistään, kun koko helahoito rysähtää maahan, miehistö oli kuollut. Ja tämän jälkeen, arvaatteko mitä kävi? Kyllä vaan. Jälleen kerran tuli paussi. Avaruussukkuloita ei enää päästetty avaruuteen. Sukkuloiden tehtäviä nähtiin kuitenkin vielä tämänkin jälkeen, mutta 2004 Yhdysvaltojen presidentti Bush ilmoitti, että sukkulaohjelmat tullaan lopettamaan vuonna 2010, joka on varsin ymmärrettävää. 5 avaruudessa käyneestä sukkulasta jäljellä oli enää 3, ja varmasti myös yleisen paine NASAlle oli siinä vaiheessa erittäin kova. Näin ei voisi enää tapahtua. Kolumbian tutkimukset paljastivat sukkuloihin liittyvät riskit, ja ainoaksi vaihtoehdoksi jäi alusten hylkääminen. Ja lopulta vuonna 2011, kun Atlantis-sukkula teki lentonsa päätteeksi kosketuksen maan pinnalle, sukkulaohjelma oli virallisesti päättynyt, eikä avaruussukkulat enää koskaan palanneet avaruuteen. Avaruusintoilijana tässä on jotain tosi haikeaa mun mielestäni. Ensinnäkin se, että avaruussukkulat oli todella upeita. Ne oli yksi isoimpia syitä, minkä takia aikanaan mä kiinnostuin avaruudesta. Ja mä veikkaan, että aika monilla muilla on ollut myös sama juttu. Ne oli näyttäviä vempeleitä. Ja ylipäätään se tarkoitti yhden aikakauden loppua. Mutta aina kun yksi aikakausi loppuu, alkaa myös uusi. Ja nykyisinhän nuo avaruussukkulat löytyvät Jenkeistä ripoteltuina eri museoihin. NASA joutui ton sukkula-episodin jälkeen varsin kummalliseen tilanteeseen, koska yhtäkkiä heillä ei ollutkaan kykyjä enää päästä avaruuteen, joten käytännössä Yhdysvallat joutui olemaan tosi riippuvaisia Venäjästä. Sillä myös amerikkalaisia astronautteja lähetettiin kiertoradalle venäläisillä raketeilla. Tilanne ei Yhdysvalloille siis todellakaan ollut mitenkään optimaalinen, mutta niillä ei ollut oikein vaihtoehtoja. Yhdysvaltojen onni löytyy kuitenkin SpaceXstä, jonka lukuisat kokeet alkoivat hiljalleen tuottaa tulosta. Ja niinpä vuonna 2020 historian kirjoihin kirjoitettiin uusi luku, kun sukkulaohjelman jälkeen Amerikan mailta laukaistiin pitkästä aikaa omin voimin miehitetty avaruusalus ilmoihin. Kyseessä oli tietenkin SpaceXn Dragon avaruusalus. Ja nykyisin NASA ja SpaceX yhteistuumin pystyvät suorittamaan tehtäviä, eikä Yhdysvaltojen tarvitse samalla tapaa nojata Venäjään kuin sukkulaohjelman lakkaamisen jälkeen. On vaikea sanoa, tullaanko enää avaruussukkuloita näkemään tulevaisuudessa, koska periaatteessa mikä tahansa firma saattaa ottaa kopin ja kehittää omat paremmat versionsa. Konsepti kuitenkin on olemassa, joten se olisi NS-helppoa, totta kai yhä kallista ja niin edelleen. Enkä tiedä, onko siinä järkeä, koska täytyy sanoa, että nykyiset avaruuskapselit on aika hyviä. Ne on toiminut isommalla prosentilla kuin avaruussukkulat. Sille 2 onnettomuutta riitti siihen, että avaruussukkuloiden räjähtämisprosentti oli 1,5% nimenomaan näissä miehitetyissä launcheissa, joten se kuulostaa heti pahalta, eikö niin? Jos verrataan esimerkiksi siihen, kuinka vähän lentokoneonnettomuuksia tapahtuu, se on ihan mitätön prosentti, mitä niitä tippuu. Eli niitä voidaan pitää hyvin paljon luotettavimpana. Ja ylipäätään avaruussukkuloita oli enää jäljellä 3 niistä 5, joten on vaan ajan kysymys, missä kohtaa niihin tapahtuu samat probleemat. Kuitenkin ne avaruussukkuloiden riskit oli jo tutkittu, joten näin olisi voinut käydä jokaiselle avaruussukkulalle pitkällä ajanjaksolla. Ja täytyy vielä huomauttaa, että olisi suorastaan uskomatonta, jos me ei enää nähtäisi vakavia ihmishenkiä vieviä onnettomuuksia avaruuden saralla, mutta koko ajan pyritään kehittämään parempaa ja parempaa, ja onneksi suurin osa näistä virheistä saadaan siinä vaiheessa kitkettyä pois, kun vielä ei olla laitettu miehistöä sisään, vaan ne on ihan miehittämättömiä kokeita. Mutta mitä lähemmäs me päästään nollaa, sen parempi. Avaruuden valloittaminen tulee varmasti vielä jatkumaan pitkään, ja oudolla tapaa tuntuu, että me ollaan vasta alussa, ja ehkä SpaceX on omalla toiminnallaan aloittanut sen seuraavan episodin tässä suuressa tehtävässä. Ja sitä otetaan mielenkiinnolla. Meidän elinaikana tulee tapahtumaan niin paljon mielettömiä asioita. Esimerkiksi ehkä se ihmisten ländäytyminen ekaa kertaa Marsiin. Sitä ainakin mä henkilökohtaisesti odotan paljon. Mutta avaruussukkuloiden suhteen mulla ei ole tässä enää muuta sanottavaa. Kuinka moni teistä on kiinnostunut avaruussukkuloista? Tiesittekö ylipäätään näitä asioita? Ja ylipäätään kiinnostaako sua avaruus? Halusin tehdä tällaisen klassisen SoneVD-tietovideon, mitä joskus tuli, ja niin, jättäkää kommentteja, jos piditte siitä.
Mutta kuten aina, me tullaan palaamaan seuraavassa videossa, joka tulee pian. Nähdään.